Mutta kuitenkin Suomeen sitten kun tuotiin, olin ensin tuotiin lentokoneella 2 KRP-miestä saattamassa Tukholmasta Helsinkiin ja Helsingistä sitten lentoyhteys Ouluun ja Oulun poliisivankilassa putkassa käytännössä pidettiin muistaakseni helmikuun tuonne alkupäiville. Sieltä sitten poliisivankilasta mut siirrettiin tämmöisen pillerijupakan vuoksi heti seuraavana päivänä, kun tämmöinen pillerijupakka oli ollut, niin siirrettiin Oulun vankilaan ja siellä vietiin tämmöiseen matkaselliin, käytännössä kellarikoppiin, joka oli karukokemus sekin. Ja siellä mä olin sitten tuonne kesäkuun, olikohan 10. päivään asti. Nythän rahankeruu rikos, niin kuin tässä nämä epäilyt, pohjautuu siihen, että siellä niin kuin KRP ja median toimesta on niin kuin tuotu sitten tätä näkemystä siitä, että raha olisi tullut tähän järjestelmään aina uusien jäsenten kautta. Tämä on niin kuin hyvin niin kuin ihmeellinen lähestymistapa asiaan.